Huomenta kaikki. Hyvää huomenta. Kukas pikkukko se sinne juos? Joo, ei tässä mitään. Aamu taas ja kello on vaille 8 ja kohta lähdetään töitä kohti ja näännykkästi. On tuossa muuten tullut katsottua semmosia videoita kuin mitä ne on nyt nimeltä. AMRS kyse ole. No joka tapauksessa niin semmosia videoita, niin missä kuiskimalla puhuttaa. Kuiskailua. Niin ei hyvää päivää, että ne rupee nukuttamaan. Onko joku joskus kahtanut, missä puhuttaa semmosia videoita, missä puhuttaa kuiskimalla? Ja nyt katsoin tästä puhelimelta, että mikä se oli. Se on muuten mielenkiintoinen ilmiö. Sitä kun vähän äkkoa kuuntelua, niin alkaa nukuttamaan niin saatanasti. AMSR on se. Tämmöinen löytyy kanava ainakin YouTubesta. Tuommoinen kanava, katsokin. Niin. Siinä puhutta niin kuiskimalla. Niin kohta rupeaa nukuttamaan. Aika vähän aikaa kuunnella. Minä en muista, että mistä se nyt johtuu, mutta josta se nyt johtuu. Mitä tuota. Ei siinä mitään. Katsotaan, että tullaanko tänään. Pieniä videoita tekemään, että tullaan noita uutuuksia, mitä tullaan nyt talvelle. Varmaan osaa mennä, että joulukuulla vasta sua harita, mutta suahan tuossa ja kuitenkin semmoisia uutuuksia, että pilikkikaapelle ja kaikkea muutakin. Ja sitten tässä vaiheessa niin minähän tiedän, että mitä ensi keväänäkin jo tullut. Että tekisi mieli jo sanoa, että se tullut keväskin kaikkea mukavia juttuja. Tosin tullut kyllä talavesi, että ei mitään, että joka vuosi tullut jotta. Niin tuonne talavi kuin kesäkalastuksessa. Mutta katsotaan niitä sitten tarkemmin. Ja ehkä tässä tämän kummasempia. Lähti tästä töihin kohta ja se ei tupakka tosiaan, niin lakko. Tai eihän sitä nyt lakous voi kuhtua, kun minä olen lopettanut. Tupakan palta olen lopettanut ja vieläkin mennä ilman mitään ongelmia. Että ei sinä se kumpaseppia tule, että näinhän se on, jos on polttamatta, niin yksinkertaistahan se on kaikissa niin kuin komeudessa. Ja minun kohdalla varmaan paras motivaattori oli sitten lapsi. Jos joku ei lapsen takia pysty lopettamaan sitä tupakan polttoa, niin oman lapsensa takia niin pitää olla aika kuraa, niin kuin kuraa perse. No niin. En kehtä provosoja enempää, niin ei kukka suutu. Mutta näin poispäin. Mutta ylipäätään minun mielestäni en provosoi, mutta joilla on lapsia ja ne käyttää alkoholia tai polttaa, niin missä muodossa tahansa, niin päihteitä käyttää, niin kuraa perse tähän ne on. Eihän sitä voi muuta sanoa. Mutta ei siitä se enempää. Ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.